Morjesta vaan tube, tänään ollaan Clash Royalen parissa. Ei oo tullut vähän aikaa Royale-videoon pahoilla, niin nyt alkaa tulla taas enemmän tässä hiihtolman aikana. Tänään vedetään pari tällaista Draft Challengea Nyk 5Y:tä vastaan. Katsotaan jos se tulisi tästä näin tähän Draft Challenge Battleen. Katsotaan. OK, lait OK, hyvä niin. No niin, sit aloitetaan. Kumpi valittais? Otetaan nyt tämä. Sitten voitaisiin ottaa tämä. Otetaan itse asiassa tämä näistä. Nyt saatais. Otetaan tämä näin. Nyt meillä on aika hyvä dekki. Tai no riippuu vähän mitä muuta me saatiin. Me saatiin Greyardi, okei. Toi oli vähän huono. Sen toi meidän Baby Dragon saa tosta aika hyvin tapettua. Nyt jos toi Giantti menisi siihen eteen. Ei päihtynytkään. Ehkä me saatais tällä vähän tollasta niinku sneaky damagea tehty. Okei, se laittoi prinsessin. Nyt meidän Giantti saa tosi hyvin tehty damagea. Se on ihan vielä puolet helteistä. Ei enää. Okei, näyttää hyvältä. Ei oo mikään. Nyt me ollaan vähän pulassa. Laitetaan Wizardi ja sit Spear Goblinit tohon prinsessiin. Okei, me saatiin toi puolustettua. Ja sit tää vielä. Ei! Rip. Okei, me menetettiin toi torni. Nyt ei näytä hyvältä. Okei, sen King Towerilla on enää 900. Mikä toi Bomb Tower oli? Nyk 5Yltä tosi huono Bomb Tower. Hetkinen muuten. Me taidettiin just voittaa. Mineri saa ton tosta noin. Okei, nyt ollaan vähän. Voi vitsi, me hävittiin tää. Good game. 1 roketti, niin me oltais voitettu. Joo. Otetaan vielä 2 matsia. Tai 1. Katsotaan. Nyt oli hyvä kortti, mikä me saatiin. Ja tämäkin. Otetaan tämä. Ja sitten tämä. Toivottavasti me saatiin jonkinlainen. Saatiin tällainen. Tällainen näin tää. Tämä heppu tässä näin. Sanotaan good luck. Sieltä tulee golemi aika aggressiivisesti. Otetaan tähän näin Royale. Silloin toi Inferno Dragon siihen. Meidän musketeeri sai sen kyllä tapettua aika hyvin. Melkein saatiin se. Toivottavasti toi Aiskolainen Death Explosion tappaisi ton Megaminionin. Ei tapa. Okei. Ihan okosti menee. Nykillä on vähän johtoa. Pitäisikö käyttää? Kyllä mä tän nyt laitan. Tohon Baby Dragoniin.
Okei, nyt kyllä pitää laittaa tähänkin, ettei saa. Okei, musketero ihan vapaana tornilla, että saadaan vähän damagea tehty. Tosi hyvin. Voi ei. Kattokas tämä. Ui. Nyt on yksi vähän pulas. Vielä ihan vähän aikaa pitäisi pitää tää paikka. Ja me saadaan tästä voitto. Toi meni vähän liian lähellä jopa. Okei, se on 1-1 tilanne minulle ja Nyksille. Otetaan vielä yksi ratkaiseva battle, että kumpi voittaa. Tällä kertaa mennään mun omalle areenalle. Eli kymppi. Okei. Okei, vähän lagia näköjään. Otetaan tämä. Ja sitten tämä. Okei. Meidän näyttäisi olevan aika hyvä dekki. Katsotaan mitä me saatiin. Niin itse asiassa aika hyviäkin kortteja. Aloitetaan tälle ja katsotaan mitä se laittaa. Inferno Dragon pääsi tornille. Saa tehty hyvin lämää. Valkyri tulee olemaan tässä näin tosi hyvä. Okei. Anteeksi, meni vähäksi aikaa hiljaiseksi. Piti keskittyä niin paljon. Hyvä logi. Mutta mä veikkasin, että se ei pelasta, koska meillä on tämä. Ja me saatiin se torjunnakaan noinkin. Royal Giantti veti torni hyvin leveällä. Okei, nyt me otetaan kyllä vähän lämää. Vau. Lumberjack tekee näköjään noin paljon damagea. Jes, saatiin tästä näin voitto taas.
Ei ihan saatu 3 kruunua, mutta voitettiin 2-1, eli voittoi. Eka hävittiin, sit voitettiin 2 putkea. Tää video on tässä. Nähdään ensi videon parissa. Muistakaa tykätä ja tilata. Joo, ensi kerralla taas ehkä Clash Royale ja ehkä Grovi, en tiedä. Ehkä joku haaste. Mut joo, tää video on tässä. Ensi videon pariin. Moro!